Oudot lait. Niitä on yllättävän paljon, joten tässä videossa mä kerron teille muutaman esimerkkiä näistä aivan järjettömistä laeista. Ranskassa on 3 kaupunkia, joissa on laitonta kuolla. Anna kun mä selitän. Okei, eli vuonna 2000 Le Lavandou-nimisessä kaupungissa hautausmaat alkoi olla täysiä, joten kaupungin pormestari Gilles Bernardi tietenkin pyysi lupaa, että saisi tehdä uuden hautausmaan Välimeren rannikolle, mutta hänen pyyntöään ei hyväksytty, koska se rikkoi rannikkoa suojelevia sääntöjä. Mutta kaupunkiin oli pakko saada hautausmaa, koska pian ei olisi hautauspaikkaa kenellekään, joka kuolisi. Mitäs pormestari sitten teki? No, hän kielsi kuolemisen lailla. Pormestari Gilles jopa itse sanoi, että se oli järjetön laki järjettömää tilannetta varten. Vuonna 2007 suunnilleen samanlainen tapaus kävi Kugnaux-nimisessä kaupungissa, ja kuoleminen kiellettiin sielläkin. Tämän ansiosta Kugnauxin kaupungille annettiin lupa laajentaa hautausmaata, ja sama tapahtui myös Sarpourengs-nimisessä kaupungissa. Arizonassa on laitonta leikata poikki kaktus. No, miksi ihmeessä? Arizonassa kasvava saguaro-kaktus on todella harvinainen, koska sillä voi kestää satoja vuosia ennen kuin se edes alkaa näyttämään kaktukselta. Nämä saguaro-kaktukset voi elää jopa 200 vuotta. Ennen kuin tämä laki otettiin käyttöön, varkaat leikkas niitä harvinaisia kaktuksia esimerkiksi suojelualueelta ja myi niitä rikkaille ostajille. Joten asetettiin laki, että saguaro-kaktuksia ei saa leikata, ja jos niitä leikkaa, voi saada jopa lähes 4 vuoden vankeustuomion. Arizonassa ei saa välttämättä leikata saguaro-kaktusta, vaikka se olisi sun omalla takapihalla, joka on aika älytöntä. Singaporessa purkka on laitonta. No, ainakin tavallaan, nimittäin ennen lain käyttöönottoa monet sotkivat paikkoja purkalla. Niitä laitettiin penkkien alle, seinille ja keskelle katua. Jotkut jopa laittavat purkkaa junien ovien tunnistimiin, jonka takia ovet jäi jumiin. Kaiken tämän purkan siivoaminen alkoi käydä kalliiksi, ja vuonna 1920 Singaporen hallitus sai tarpeekseen ja kielsi purkan myynnin, josta voi saada nykyään jopa 1500 euron sakon, ja jos tuo Singaporeen purkkaa, voi saada jopa 9000 euron sakon, mutta purkan syöminen on kuitenkin sallittua jostain syystä. Samoassa on laitonta unohtaa vaimonsa syntymäpäivä. Jos aviomies unohtaa vaimonsa syntymäpäivän ja vaimo kertoo siitä poliisille, aviomies saa varoituksen ja mahdollisesti jopa sakon. Turkmenistanissa kaupungissa nimeltään Ashgabat on laitonta, että oma auto on likainen, koska siellä halutaan, että kaupunki näyttää puhtaalta ja nätiltä kokonaisuudessaan. Jos lakia ei noudata, saa sakon. Alabamassa Mobile-kaupungissa on laitonta pitää jäätelötötteröä taskussaan. Tällä lailla on oikeasti järkevä syy. 1800-luvulla varkaat varasti hevosia, mutta kiinni jäämisestä seurasi todella vakavia rangaistuksia. Joten varkaat laittoi taskuunsa jäätelöä, että hevoset seuraisivat heitä, koska hevoset rakastivat makeita herkkuja. Sitten varkaat vain käveli kotiin ja hevoset seurasivat perässä. Ja jos varas jäi kiinni, hän sanoisi vain, että hevonen seurasi häntä kotiin. Joten tämän takia jäätelön pitäminen taskussa kiellettiin lailla. Ja jos jollain oli jäätelöä taskussa, hänet pidätettiin välittömästi. Suomessa on myös outoja lakeja. Jos soittaa taksissa musiikkia, jolla on tekijänoikeudet, joutuu maksamaan osuuden musiikin omistajalle. Kiitti, kun oot kattonut tähän asti. Mulla menee tosi paljon aikaa näiden videoiden tekemiseen, joten mä arvostaisin suuresti, jos sä laittaisit kanavan tilaukseen. Kindermunat on kielletty Yhdysvalloissa, ja mäpä kerron miksi. Yhdysvalloissa on kiellettyä, että ruuassa on mitään, mitä ei voi syödä, kuten tässä tapauksessa kindermunan muovinen yllätyslelu. Eli sen takia kindermunat on kielletty Yhdysvalloissa. Mutta yhdysvaltalaiset eivät olleet kauhean iloisia tästä kiellosta, ja jopa tänä päivänä kindermunia salakuljetetaan Yhdysvaltoihin, joka kuulostaa aika tyhmältä. Kinder on myynyt Yhdysvalloissa myös kiellon takia kindermunia, joissa lelu on täysin erillään suklaasta. Tässä on taas outo laki Suomesta. Ootko sä ikinä ottanut sun kaverin kyytiin pyörän tarakalle? No jos oot, niin tiedäks vaan, että se on laitonta.
koska lain mukaan pyörän kyydissä saa olla vain ajajalle tai matkustajalle tarkoitetuilla paikoilla. Ja tarakka on tarkoitettu tavaraa varten, joten kaverin kyyditseminen tarakalla on laitonta. Japanissa on metabo-niminen laki, jonka mukaan periaatteessa ei saa olla ylipainoinen. 40-74-vuotiailla japanilaisilla on joka vuosi pakollinen terveystarkastus. Ja jos miehen vyötärön ympärysmitta on yli 85 cm tai naisen ympärysmitta on yli 90 cm, joutuu todennäköisesti laihdutusneuvontaan, josta joutuu maksamaan itse. Eli omasta terveydestä huolehtimisessa ei ole kauheasti vaihtoehtoja Japanissa. Pohjois-Korea on maa, josta ei ole ulospääsyä sen runsaan vartioinnin ansiosta. Monilla on siellä todella kurjat olot. Ja Pohjois-Koreassa on myös paljon todella outoja lakeja, kuten se, että hiustyyli valitaan pienestä listasta, jossa on muutamia erilaisia hiustyylejä. Italiassa Eraklean rannalla on laitonta rakentaa hiekkalinna, koska ne tukkivat ihmisten kulkureittejä. Ja jos siellä rakentaa hiekkalinnan, voi saada jopa 250 euron sakon. Thaimaassa rahan päälle astuminen on rikos, koska kolikoissa ja seteleissä on Thaimaan kuninkaan kuva. Sen takia rahan päälle astuminen on kunnianloukkaus kuningasta kohtaan ja myös laitonta. Rahan päälle astumisesta voi saada 3-15 vuoden vankeustuomion, joka on todella paljon. Hirvelle ei saa juottaa olutta Alaskassa. Tää kuulostaa varmaan aivan järjettömältä, mutta se on oikea virallinen laki. Ja se otettiin käyttöön, koska joku ihme tyyppi, joka omisti hirven ja baarin, juotti usein hirvellensä olutta, joka on ihan älytöntä. Mennäänpä välillä meidän naapurimaahan Ruotsiin, koska siellä on paljon kiellettyjä nimiä, joilla ei saa nimetä lastaan, kuten Superman ja Ikea. Sekä ennen kaikkea aivan älytön nimi, joka on 43-merkkinen ja sillä oikeasti yritettiin nimetä vastasyntynyt poika. Ja se näyttää tältä. En aio edes yrittää lausua sitä. Saksassa on Autobahn-niminen moottoritieverkosto, jossa on laitonta, että polttoaine loppuu, koska Autobahn-tiellä nopeusrajoitus on yleensä 130 kilometriä tunnissa, ja jollain alueilla nopeusrajoitusta ei edes ole, joten jos jollakulla loppuu polttoaine, se voi aiheuttaa vakavia kolareita tai ainakin ruuhkaa. Noni, siinä oli 16 todella outoa lakia. Tilaa kanava, tykkää videosta, mä oon Aatso ja me nähdään ensi videossa.